Markus ja nyt ollaan Pakasaivolla. Ei siis Pakasaivolla, vaan Pakasaivolla. Saivo-nimisiä järviä tai lampia on Lapissa aika paljon ja Pakasaivo on niistä ehkä kuuluisin. Pakasaivo on tämmönen, no ei voi sanoa pyöreäksi, tässä on tämmönen pyöreähkö osa ja sitten tommonen pitkulainen osa. Tää pyöreähkö osa tässä näin, niin tää on 60 metriä syvä. Eli silloin aikoinaan kun oli jääkausi ja jääkauden jälkeen alkoi vedet sulamaan ja silloin sitten vedet virtasi voimalla, niin silloin kun oli kalliossa semmoinen ruhje ja sinne sitten jäi kiviä pyörimään, niin ne teki tonne tommosen erittäin syvän onkalon. Eli veden pinnasta on 60 metriä alaspäin, tästä nyt on tuohon veden pintaan varmaan joku 30 metriä, missä nyt seison. Tuolta on varmaan 40 metriä tuolta korkeimmilta jyrkänteiltä. Tämä Pakasaivo on siitä poikkeuksellinen järvi, että toi vesi, niin se vaihtuu ainoastaan pintakerroksista, eli pohjassa oleva vesi ei vaihdu koskaan. Se on erittäin hapanta ja rikkipitoista ja mikä tahansa mikä sinne uppoaa, niin pysyy sellaisenaan, eli ei lähde lahoamaan sen happamuuden vuoksi. Siellä ei ole sillä lailla lahottavia bakteereita tai muita pysty kasvamaan. Pikkasen ajo-ohjetta, eli jos Äkäslompolosta tulette tuonne Pakasaivoon, niin reilu 12 kilometriä Hannukaisen kylän ohi mennään ja käännytään sitten oikealle Pakasaivon tielle. Ja Pakasaivon tietä 10 kilometriä, niin päädytään sitten Pakasaivon parkkipaikalle. Täällä niin kuin monilla muillakin Metsähallituksen paikoilla niin on tämmöiset sangen hyvin järjestetyt puuseen-olosuhteet, eli vessat löytyy ja siellä näkyy, siellä on tuolla päällä tommoset tuulipyörittää noita tommosia imureita, eli haisut lähtee sieltä myöskin poikkeen. Metsähallituksen puolesta on täällä myöskin sitten nuo puut, eli täältä löytyy puuliiteri ja sieltä sitten voi ottaa puita ja jos tekee mieli tulistella, niin täältä löytyy sitten tämä tulistelupaikka. Ja kun muistakaahan sitten, niin kuin tuossa on tehtykin, että on sammutettu tulet sitten, kun on lähetty, ettei jätetä palaamaan tänne. Tästä on semmonen, mitähän mä sanoisin, parisataa metriä, 200 metriä lukeekin tuolla, niin Pakasaivolla. Eli tästä siis parkkipaikalta tonne varsinaiselle järvelle. Tässä heti kun tullaan tältä parkkipaikalta tänne, niin tässä on tämmönen katselupaikka, mihinkään on sitten tehty tämmöiset niin kuin terassit ja kaiteet ja varmistettu, ettei kukaan tipu, laitettu tommoset verkotkin tonne. Lisäksi tähän oikein näppärästi pääsee myöskin pyörätuolilla tai muuten rollaattorin kerran, eli jos on jotakin liikuntaesteitä, niin ei haittaa. Tästä pääsee silti hyvin tänne tulemaan, eli ei ehkä juuri tähän missä nyt seison, mutta tuohon 20 metrin päähän tasanteelle, niin siinä ei ole portaan porrasta taida olla, että siihen pääsee ihan suoraan tuolta parkkipaikalta ajelemaan. Ja tuo polkuhan oli hyvin tasaisessa kunnossa. Sitten jos lähtee tuonne vähän pidemmälle polkua pitkin, niin siinä tapauksessa se muuttuu sitten aika paljon juurakkoisemmaksi ja sitten vaatii jo vähän sitten enempi liikkujalta. Tuonne toiselle puolelle niin pääsee myöskin, siellä on sinne polku jatkuu sinne ja siellä on semmoinen suo, mikä pitää ylittää. Aika kaponen ja ei kauhean märkä, muutama oja tai yksi ainakin, mikä pitää hyppiä yli, mutta menee ihan vaelluskengissä. Sieltä on hienot näkymät tänne päin, mutta tällä kertaa en käynyt nyt siellä. Että Ennen vanhaan aikoinaan saamelaiset ajatteli, että Saivossa asuu alainen kansa, jota ei saa ärsyttää, eli jota pitää muistaa kohdella niin, että sitä ei häiritä. Jos näitä Saivon asukkeja kohtelee hyvin, niin silloin voi saada onnea, voi tulla hyviä poroja, hyviä koiria, hyvää viljavuotta. Sitten taas jos kohtelee kaltoin, niin sitten voi tulla erilaista onnettomuutta. Tämä on sillä hyvä retkipaikka, että
vaikka nyt ei haluaisi lenkkeillä tai muuta, niin tännehän voi tulla sitten ottaa makkarat matkaan ja tehdä tulet ja viettää aikaa. Tässä on tuommoista keittotasoa kahdenlaista, eli jos ottaa mukaan omat valurautapannut ja kattilat, niin tässähän pystyy vaikka ruuat laittamaan. Se on nyt hyvä muistaa, että jos tähän tulet tekee, niin muistaa sitten myöskin sammuttaa lähtiessä. Että ihan järjet, vaikka te nyt taaskin tänään on ja eilen satanut, niin ei tää nyt niinku ihan mielettömän märkää tämä maassa täällä ole. Eli yksin näitä tänne ei saa jättää palamaan. Mettähallitus tarjoaa puut, eli tosta naapurivajasta niin saapi sitten sellaiset hakea. Eli siellä näytti nyt olevan noin 1/3 vajallista puuta vielä jäljellä, eli oletan, että tässä nyt aivan hyvin tämä ruska-aika noilla pärjätään. Talvellahan tota tietä ei niin kuin läheskään aina ole aurattu, ei varmaan tänne saakka juuri koskaan. Toihan menee tuolta Hannukaisista ja sitten tuonne 21, eli tuolle tielle, joka menee Kolarista Muonioon ja Kilpisjärvelle. Itse on kerran sieltä tullut alkutalvesta tai sille syksyähän se oli, että ihan oli silleen pikkasen oli lunta maassa ja lähdin sitten ajamaan olin tulossa Muoniosta ja sitten ajattelin, että oikaisenpa nyt tuosta näppärästi sitten ja lähdin ajamaan siitä, kun mä katsoin, että renkaanjäljet menee ja semmoinen 5 senttiä lunta, että kyllähän tosta hyvin pääsee ja jatkoin sitten matkaa. Siinähän ei sitten ollut aurattuja tienhaaroja ensimmäinen kilometrin päässä ja sen jälkeen niitä sitten ei juuri tullut. Ja lopulta nousin tänne ylös ja alkoikin olla sen verran lunta, että meni lapio hommiksi. Oli vaihtoehtona joko, mitähän siitä on, 7 kilometriä varmaan, niin peruutella takaisinpäin tai sitten ajaa aina eteenpäin vähäsen ja sitten lapioida eestä pois ja taas vähäsen. Ja tuli semmonen 4 tunnin oikolenkki. Eli aina kannattaa oikoa. Mutta onpahan jäänyt mieleen tuokin tie, että se on tullut mentyä semmosena, mitähän siinä päässä aina 20 metriä kerrallaan ja sitten se, no niin, nyt se kääntyy sitten se. Mikä siinä on, että tuo kääntyy aina kohti tuo savu? Oli ihan sama kummalla puolella tai millä puolella nuotiota on. No niin, joka tapauksessa. Tässä olen, eli pääsin läpi sieltä. Ja talvella tämä on aika hiljainen paikka, että hiihtäen lumikengillä sitten tänne umpihanki hiihtäen, niin sitten pääseepi. Mutta tää on tämmönen mukava kesäkohde ja sopii tosissaan niin kuin kaiken kuntoisille, eli on yksi niistä Ylläksen kohteista, johonka pääsee ihan millä vempeleillä vain, että lastenvaunusta rollaattoriin niin kaikki toimii, että täällä on hyvät pohjat ja on mietitty sitten, ja Inva vessakin oli muuten, että kaikki sellainen täältä löytyy.